Tervetuloa kanavalle. Keskustellaanpa taas kerran, tai taitaa olla toinen kerta, niin presidentin vaaleista, nimenomaan Suomen presidentin vaaleista. Nyt on itsenäisyyspäivä takana ja kaikki ehdokkaat suunnilleen taisi olla siellä Linnan juhlissa, paitsi Paavo Väyrynen, jota ei ollut kutsuttu. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitoksia, kiitoksia. Ja Paavo Väyrystä ei ollut kutsuttu. Janne juttu sinänsä, mutta joo, puhutaan presidentti tosiaan vaihtuu kohta. Ja siellä on ehdokkaita mielenkiintoisia, värikkäitä ihmisiä. On Stubbia, on Jallista, on Rehniä ja kaikkia näitä. Niin millaiset ehdokkaat meillä on? No sanotaan näin, että otetaan ensin ihan alkuun nopeasti toi Väyrynen, joka just näin eilisestä, että Väyrynen yrittää saada edelleenkin niitä kannattajakortteja, niitä pitäisi olla 25 000 kappaletta ja silleen niitä on. Mä luulin, että hän on jo tiputtautunut pois, mutta hän ei ole virallisesti sitten vielä, ei kun 20 000 pitää olla, mutta onhan siellä semmoinen jännä lista ja mulla ei ole varsinaisia epäsuosikkeja paitsi Olli Rehn. Mä en vaan kerta kaikkiaan sitä tälleen. Kestä. Mä en sitä kestä. Teoriassa, jos hän olisi Lee Andersonin kanssa vastakkain, niin saattaisin äänestää Lee Andersonia, mutta semmoista tilannetta ei tietenkään tule. Ja Mika Aaltola oli mun ykkösehdokas silloin ennen kuin, silloin kun oli vaan kolme ehdokasta olemassa. Niin kysytään nyt tälleen. No. Kenen alaisuudessa, silleen että se olisi presidentti, niin sä pystyisit elämään ihan mukavasti? Ei mulla mitään vaikeuksia siinä ole. En mä sillä sitä ajattele, kuka tahansa tuleekin, niin pystyy olemaan. Ei se ole siitä kiinni. Se vaan, mikä tässä on se, tämä kummallisuus niin. Tässä on se, että seuraava presidentti tulee olemaan pitkän aikaa semmoinen, että sitä tutkaillaan, koska nyt on kaikkien aikojen kovin presidentti jättämässä nämä huudit, eli Sauli Niinistö. Sen kovempaa ei olekaan, ja siellä kakkoseksi tuli vissi Ahtisaarta ja muuta. Mutta itse asiassa siellä oli sitten Mauno Koivisto ja Halonen oli seuraavina siellä, ja siinä se huono puoli on, että ihmiset ei tiedä, millaisia on ollut, en minäkään kunnolla, niin Mannerheimit ja kumppanit silloin aikoinaan, koska suurin osa ei ole syntynyt silloin. Että se on se ongelma tuossa. Mun mielestä ehkä vähän eteenpäin tässä, kun meidän piti ehdokkaat vähän rupeaa katsoa, että ei tässä tule sitä puolen tunnin mittaista jorinaa, että ihmiset eivät saa katsoa tätä. Niin, mikä sulla on tilanne? Mikä sulla on vastaava tilanne, kun sä kysyit multa, että kenen kanssa voisit elää? Niin kuin? Kyllä mä varmasti pystyisin kaikkien kanssa elämään, ei siinä niin mitään. Mutta Mikä on sun suosikki tai inhokki tai mitä sä et ainakaan äänestäisi? Kyllä mä sanoin, että suosikiksi on niinku tullut, se vähän yllätti mutkin, että toi Stubbi. Aha, okei, okay, joo. Stubbi on niinku kyllä mun suosikki näistä, ja toivon, että hänestä tuli uusi presidentti, se kansainvälisyys siinä. Joo, se on kova kansainvälinen. Ketä mä en äänestäisi, niin varmaan tämä, tietysti mä leikkaan, että kauhean moni ei vetänyt kristillisdemokraattien juttuja niin kuin lähde, tai sitten niin onko Suomi valmis sellaiseen muutokseen, että siellä olisi homopariskunta presidentti niin kuin tuolla, niin mitä mieltä saat tämmöisestä asiasta? No, olisiko Suomi valmis semmoiseen? Joo, mä luulen, että jos siellä on Haavisto ja Stubb vastakkain, niin perussuomalaisista 95% äänestää Stubbia silloin. Jussi Halla-aholla ei ole hirveästi mahdollisuuksia, Jallikselle ei ole hirveästi mahdollisuuksia, Li Anderssonilla, Essayahilla ei ole paljon mahdollisuuksia. Että Jallis tulee sieltä perässä sitten. Niin se tulee sieltä niinku mustana hevosena ohi kaikkien. Jos toi Väyrynen vielä tulisi, niin mitä? Kyllä se on sitkeukko.
Siis tarkoitat, että Väyrynen valittaisi. Niin, tois Ei, kyllä. kun Väyrynen ei saa edes niitä kannattajakortteja aikaiseksi. Ja Väyrynen on tietysti se mun ykkösinhokki presidentiksi. Ja Se liittyy tähän Venäjä-hommaan. Tässä vaiheessa muutama pohjoisen kuuntelijani katselija jättää kanavan, tiedän jo suoraan, en vitsi nimiä mainita, mutta kuitenkin, joka suosii niin kuin Väyrystä, ja Väyrynen ei tule saamaan ääniä 1% enempää, jos se saa sen 20 000 kannattajakorttia kasaan. Niin, ja se on mun mielestä niin kuin tuossa kohtaa, että miksi Väyrynen ei ehkä ole suosittu, niin ne mielipiteet siihen itäjuttuun varsinkin nyt, niin Se on aika nimenomaisesti, hän on hyvin. ainoa ehdokas, jota Putin voi tuota kannustaa ja Putin niin kuin liputtaa hänen puolestaan, ja se on se kaikkein suurin este mulla. Mutta kaiken Joo. kaikkiaan, että hän pyrkii koko ajan presidentiksi vuosikymmenestä toiseen, se Otetaan, innoittaa mua. niin. Otetaan melkein tähän loppuun arvio. Heitetään top 3 palkintopallin sieltä, miten tulee presidentti Skapassa käymään. Mä sanon eka, että mä luulen, että Stubb, Haavisto ja kuka ottaa kolmannen paikan. Se voisi olla kyllä joku musta hevonen. Onko se Rehn? Mä sanon Aaltola. Aha, okei. Okay. Mä otan siihen Rehnin kolmanneksi, ja Rehnillä ei ole paljon. Siis mä sanoisin näin, että mä en tiedä gallupia suurin piirtein, mutta sanotaan nyt, että Stubb lähtee jollain 26%, Haavisto 24 tai sitten toisinpäin, ja Rehn 15, ja sitten nämä jakautuu aika rajusti nämä vasemmiston äänet, ja voihan se olla, että Haaviston ääniä tippuu pois sen takia, että on ne kaksi vasemmistoehdokasta muutakin muuten, siellä. Muuten, mua on kiinnostanut tietää, tuleeko Stubb käymään missään Salossa päin? Ai niin kuin nyt sitten, en tiedä, kyllä se... Eikö se tee sitä vaalikiertoetta niin sanotusti? Kiertää paljon, joo, kiertää kyllä. Tosi paljon, joo. Joo, joo mutta ja onko tämä ylipäätänsä täällä Salossa käynyt ketään? Joo, Paimiossa ei ole ainakaan käynyt kukaan, tai joo. En muista, että olisi käynyt, mutta Salossa on käynyt Rehn ja Harkimo ja Aaltola. Halla-aho, Aaltola ovat käyneet Salossa muistaakseni ainakin. Joo, mutta sä luulet tosiaan, että se menee niin kuin vihreä vastaan kokoomus. Joo, todennäköisesti näin. Ja silloin tosiaan tulee se, että sitten asettuu. Ei mulla ole sinällään niin kuin Haavistoa mitään vastaan. Se on hyvä tyyppi, kaiken kaikkiaan hyvä tyyppi, mutta se ei ole niin kansainvälinen eikä niin kielitaitoinen kuin tuo Stubb. Ja sitten, jos kielitaidosta puhutaan, Jussi Alhaa on ylivoimaisesti, tai siis ei ylivoimainen, Stubbilla on kaikkein kovin kielitaito, mutta Stubb ei osaa Ukrainaa eikä Venäjää juurikaan kai. Mutta Jussi Halla-aho on asunut Ukrainassa ja taitaa Ukrainan todella hyvin. Joo, mä oon nähnyt myös videon, mutta mä luulen, että hänellä ei riitä äänet, että hän pääsisi taistelemaan ykkös- tai kakkospaikasta. Ei, ei ole. Siinä on se, että taitaa olla, mä en muista kummalla Harkimolla vai Halla-aholla oli se, että jos pistää euron likoon näiden puolesta, niin saa 100 € takaisin suunnilleen. Eli 100-kertainen niin kuin, todennäköisyys, epätodennäköisyys tulla presidentiksi. Eli sitä... Koska noita alkaa tulemaan enemmän, näitä presidenttitenttejä telkkarissa, missä väitellään ja huudetaan kilpaa päälle? Mä luulen, että ensimmäiset, siis nythän niitä on ollut, mutta ne on ollut siis sillä lailla, että ne on jonkun firman järjestämiä ollut ja vastaavia Iltalehden tai jotain ja jonkun yrittäjien ja joidenkin semmoisten, mutta mä en ole yhtään niistä nähnyt, mä oon nähnyt kuvia vaan. Ja mä luulen, että joulukuussa tulee ensimmäinen tai on pakko tulla pari kappalettakin ja tammikuun joo, alussa pitää tulla lisää. Niitä on mielenkiintoista. Omalla tavallaan tosi kiva katsoa myös joo, niitä. Kyllä. Sinne tietysti, jos olisi Väyrynen, niin se olisi ihan hauska, koska ne muut lyttäisi sen Väyrysen ihan täysin sen Venäjä-kantojen takia. Jos se edes uskaltaisi sanoa sitä, hänhän on niin Venäjä-myönteinen, että mua oksettaa ihan. Ja mä tiedän, että varmasti sinullakin on seuraajia ja faneja, jotka syystä tai toisesta
tukee väyrystä, Väyrystä, juu. niin kyllähän meitä ihmisiä tänne mahtuu ja niin poispäin, Joo. että jokainenhan sitä omaa mitä tekeekin, Ja mutta ei siitä sitä nyt kannata sokaista. pelihousuja sitten revetä. Voihan Ei. tänne kommentoida tänne Voi kommentoida, joo. kommentoida ja keskustella täällä, että Kyllä. Ja siinä on se, että ihmiset näkee asiat eri tavalla. Mä oon niin paljon seurannut politiikkaa, että mä niin kuin tiedän vähän toisella tavalla. Väyrynen on ainoa, joka pyrkimällä pyrkii vuodesta toiseen milloin mihinkin ja sitten vaihtaa puoluetta sen mukaan, että mistä hän pääsisi presidenttiehdokkaaksi ja luulee, että hänellä on hirveä kannatus. Ja hänelle oli kova paikka, että näihin itsenäisyyspäiväjuhliin häntä ei valittu, eikä edellisiin. Ja hän on siitä katkera ja hän on siitä kiukkunen, että hänen olisi kuulunut siellä olla. No se, siihen yhtenä syynä oli se, että meitä ei kutsuttu presidentinlinnaan itsenäisyyspäivän juhliin. Ja minä koin sen poliittisena syrjintänä ja ajattelin, että järjestetään sitten oma juhla, joka nimenomaan rakentuu ajatukselle Suomen itsenäisyydestä ja kansallisten etujen puolustamisesta. No se on ikävää, että me, jotka olemme puolustaneet Suomen itsenäisyyttä kautta vuosikymmenten, olemme joutuneet kaltoin kohdelluiksi ja syrjityiksi. Ja tämä nyt oli myös protesti tätä kaltoinkohtelua ja syrjintää vastaan. Minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää tuonne nyt sitten tasavallan presidentti Sauli Niinistölle tai muille, jotka nyt tänään linnassa itsenäisyyspäivää juhlii? No minä olen kirjoittanut vuosien varrella valtavan määrän blogikirjoituksia ja kirjoja, joissa olen kertonut, miten asiat olisi pitänyt hoitaa. Ja olen hyvin pahoillani siitä, että ei ole vanhempaa ja viisaampaa kuunneltu. Mites nyt sitten tämän jälkeen teillä itsenäisyyspäivän juhlinta jatkuu? No me menemme Tuusulan kotiimme ja siellä seuraamme televisiosta, millä tavalla linnassa juhlitaan. Mukavaa itsenäisyyspäivää. Kiitos, samoin Iltalehden lukijoille ja videon katsojille. Minusta ei tarvita. Yksi kysymys sitten lopetetaan. Joku pitää valita. Ketä presidenteistä, ketkä on näistä nyt ehdolla, olisi Suomelle huono juttu? Niin kun, kenet valit, jos valitaan tuolta joku presidentti, niin ketä olisi se, niin kun se huono skenaario näistä, no, että se olisi Suomelle huono? Ensimmäisenä Väyrynen, toisena Li Andersson, kolmantena Jutta Urpilainen. Koska ne on vasemmalla ja kallellaan Venäjään. Eli kaikki venäläiset asiat, nyt mä melkein tein Trumpit toi, ootas mä pistän tuosta puhelun kiinni, sisko soitti tuossa noin, mutta että mitä mä olin sanomassa, eli siis niihin voidaan eniten vaikuttaa ja ne enemmän kallistuu siihen, että neuvotellaan Venäjän kanssa, vaikka olisi sota. Mä olen sitä mieltä ja suurin osa muista ehdokkaistakin on sitä mieltä, että ei neuvotella, paitsi juuri vasemmisto. Ja sullahan oli kuule, mä nauroin, mä näin Paavo Väyrysellä on TikTok. Hänellä on TikTok, missä hän okay. kanssa kampanjoi itseään. Okei. Okay. Ja se on hyvin mielenkiintoista sitten. Onko siellä paljon seuraajia? Mä en muista nyt ulkoa. Nyt ah, en okay. ulkoa. Voidaan käydä katsomassa, mutta kyllä se menee niin kuin, hänkin on mennyt sinne maailmaan sitten. Juu, ja hän varmaan menee ohi minusta hyvin äkkiä julkisuutensa takia. Mullahan on joku 750 ehkä tällä hetkellä, että ne lisääntyi noiden linnanjuhlien aikana aika radikaalisti. Joo, se on hyvin katsomiskerta. Joo, ja sitten mulla teki tuo YouTube melkomoisen pompsauksen, ja mulla on nyt yli 1200 seuraajaa ja YouTubessa, että se oli melkomoista hulapaluuta. Mutta tein mä sinne varmaan 30 videoa tässä niin kuin pienessä ajassa. Ja niin, sä olit tosi aktiivinen. Ja siitä, yhden mä vinkitän vielä ennen mun YouTube-videosta, kun lopetetaan. Eli käykää ihmeessä katsomassa veteraanin iltahuuto. Mä olen tekstittänyt sen sinne erikseen. Siellä on viittomakielinen tulkkaus. Ja mä tekstitin sitä viime yönä varmaan 3 tuntia ainakin, ellei enemmän.
Hei, kuulkos, meillä tulee lisää vielä presidenttivaaleihin liittyen videoita, varsinkin kun tulee presidenttitenttejä, ja sitten me pidetään vaalivalvojaiset aivan varmasti helmikuussa. Kyllä, kyllä. Jotenkin kyllä. Me tehdään semmoinen video. Kyllä, jotain tehdään, joo. Jotain tehdään. Ja joo, pankaa kommenttia alle. Ja, ja ketä on teidän suosikki presidenttiehdokkaista? Niin. Ja koska suurin osa mun kanavan seuraajista on nimimerkin alla, niin voi ihan vapaasti sanoa sen, että kuka on suosikki. Niin ainakin niin. Nämä nimimerkin takana olevat pystyivät sanomaan. Kyllä, kiitoksia paljon. Kiitoksia kaikille ja palataan näihin juttuihin. Toivottavasti jossain vaiheessa jopa joulusiin juttuihin myöskin. Kyllä. Moi. Morjes.